Tervetuloa kuuntelemaan koulupodcast Tarkkista, eli koulupodcastin tarkkailuluokkaa. Tänään meillä on positiivisen tarkkailun kohtana Philip Bowen. Tervetuloa koulupodcastiin. Kiitos Pekka, tosi mukava olla tässä Suomessa käymässä ja samalla täällä näkemässä suakin ekaa kertaa. Joo, mä ihan lyhyen, siis mä haluan kuulla sun tarinan. Mä, niin kuin sanoin, että me ollaan, nyt tavataan ensimmäistä kertaa, ollaan tunnettu aika lyhyen ajan, mutta mä oon niin kuin oppinut kaksi asiaa. Ensimmäinen, että sä teet niin kuin tosi suurella sydämellä ja intohimolla töitä oppimisen eteen ja jotenkin tuntuu, että sä oot aina sen niin kuin heikomman puolella, eli mä niin kuin arvostan tosi paljon. Mutta samalla sä oot niin kuin tosi mielenkiintoinen henkilö, sä siis teet paljon suomalaisten oppilaitosten kanssa yhteistyötä. Sä asut Espanjassa, sä just olit Intiassa avaamassa tytäryhtiöä sinne sun yritykselle. Kerro vähän sun taustaa. Mikä sun tausta on? Mitä koulumuistoja sulla on? Mitä vaan tulee nyt mieleen? Joo. Siis mä oon alun perin Venäjältä, eli mä oon maahanmuuttaja. 10-vuotiaana muuttunut Suomeen ja muutettiin Ouluun. Ja siellä menin musaluokalle. Mä en osannut suomeksi niinku ollenkaan muuta kuin laskea 10 ja sanoa pallo. Siellä sai niinku kokea aika synkkää tavallaan kohtaloa, kun Venäjällä mä olin tosi pidetty ja mä olin tämmöinen johtajahahmo ja olin luokan presidentti ja matikassa just tosi taitava ja kaikkea tämmöistä. Sitten Suomeen tulo oli aika sille iso shokki. Siis totta kai se oli kulttuurishokki, koska se vapaus, mitä Suomessa oli, mä ymmärrän hyvin sosiaalityön kautta, kun tulee ulkomailta ihmisiä, jotka ei ole tottunut siihen vapauteen, että se on tosi hurjaa. Niin kuin tavallaan sen kokeneena oli hurjaa, että sun ei tarvi istua pulpetissa silleen, ja silleen nostaa kättä käskystä. Ja tavallaan kaikki ne normit, mitä siellä oli tosi vahvana, yhtäkkiä ne poistui. Ja sitten samaan aikaan tosi voimakas niin kuin rasismi, mikä siihen aikaan oli Suomessa, niin kuin venäläisiä kohtaan niin kuin erityisesti. Ja Oulu oli vielä tietenkin pieni kaupunki, tai pieni Suomen mittakaavassa iso, mutta sille, että ei siellä ollut niin kuin siihen aikaan hirveästi vielä maahanmuuttajia. Se oli aika hurjaa tavallaan nuorena kohdata ne pelot ja ymmärtämättömyyden, että miten yhtäkkiä ei kelpaakaan ihmisenä. Ja siinä ehkä niin kuin, siis tapahtui tosi paljon positiivisia asioita, mutta niin kuin, jälkeenpäin niin kuin ehkä mitä sanoit, että ymmärrän heikkoa, niin se ymmärrys on syntynyt nimenomaan siitä, että mun mielestä sitä ei tarvi semmoista niin kuin kokemusta, että niin meillä on niin kuin mahdollisuuksia vahvistaa itseämme niin kuin ihan muilla tavoilla kuin, niin kuin valtavan kärsimyksen ja niin kuin, tommosen sosiaalisen niin kuin paineen kautta, mikä on käytössä niin kuin henkistä väkivaltaa tai fyysistä väkivaltaa. Mutta en mä tiedä, mulla on ollut aina semmoinen tosi positiivinen luonne, että mä tajusin, että mun pitää äkkiä tehdä tätä hommia sen eteen puolen vuoden sisällä, että mua ei eroteta tavallaan siitä tavasta puhua. Totta kai mun niin kuin sanasto oli vielä heikko, mutta mä pystyin tavallaan, mulla oli musataustaa, mä pystyin tavallaan oppimaan kieltä sillä tavalla, että mä en erottunut joukosta, niin se oli niin kuin tavallaan mun ratkaisu siihen tilanteeseen. Voidaanko hetki pysähtyä tämän asian äärelle, niin kun mennään niin kuin syvemmälle ja pidemmälle? Minkälaista tukea sä sait niin kuin yhteiskunnan eri tahoilta vai saiko sä riittävästi? Ja sit nyt mä uskon, että sä tiedät myös niin kuin nykyhetkistä tilannetta, mitä meillä Suomessa on, niin mihin pitäisi panostaa enemmän tai mitä pitäisi tehdä, että olisi vähemmän kärsimystä ja enemmän hyvinvointia? Joo. No siis siihen aikaan se tuki, mitä mä sain, mitä mä muistan, mulla oli kyllä ihan mahtava suomalainen opettaja, joka niin kuin, osasi venäjää ja sitten mulla oli jotain tukitunteja hänen kanssaan. Mä sanoisin, että mun on vaikea muistaa tarkkaan, koska se aika oli aika rankkaa myöskin, mutta mä sanoisin, että ensimmäiset kuukaudet mulla oli mahdollisuus käydä siellä säännöllisesti sille ihan päivittäin. Ja sitten se väheni silleen, että se oli kerran tai kaksi viikosta tai jotain vastaavaa. Mä sanoisin, että sen puolen vuoden aikana niin just äikkää tai jotain vastaavia, niin mun ei tarvinnut opiskella niin kunnolla, että mä sain niin vaihdettua ne niin tuohon tukiopetukseen. Mutta sitten mä opiskelin muita aineita.
sitten mulle tarjottiin avustajaksi, taas venäläinen, joku tämmöinen työkkärin kautta venäläinen avustaja. Ja se oli taas niin kuin aika tylsä, koska sillä oli just tavallaan semmoisia neuvostoliittolaisia tapoja nähdä asiat. Se oli äärettömän niin kuin tiukka ja sitten se koki, että, niin kuin, että mulla ei ollut niin kuin hyvä asenne joita asioita kohtaan tai jotain vastaavaa. Että sillä oli niin kuin että tavallaan se toinen opettaja oli tosi pehmeä ja musta oli tosi ihanaa tavalla, että se niin kuin ymmärsi mun tilanteen. Sitten tämä toinen tavallaan ehkä tuli sit omasta kärsimyskehosta, kun niin kuin aikuisena maahanmuuttajana tulee, tavallaan jälkeenpäin katsottuna monilla maahanmuuttajilla on toi sama tausta, jopa opettajilla. Se periytyy siihen, tavallaan se oma kärsimys periytyy heidän opetukseen ja heidän tapoihin käsitellä muita maahanmuuttajia. Ja tätä vielä mä mietin teemoa. Nythän meillä on tullut vaikka Ukrainasta on paljon tullut lapsia ja nuoria, jotka on tällä hetkellä koulussa, niin mitenköhän me osataan niin kuin, sekä millaiset valmiudet koululla on tai meillä yhteiskunnassa, ja sitten vielä mitä niin kuin puhutaan, että Suomeen pitäisi saada paljon maahanmuuttajia tulevaisuudessa, niin kuin työvoimaa ja todennäköisesti sieltä tulee myös lapsia kouluun, niin miten he niin kuin saadaan yhteiskuntaan mukaan. Joo. No siis maahanmuuttajien niin kuin opetuksen suhteen, nythän kun mä oon tavallaan etänä Suomesta, kun mä en enää ole opetuksessa mukana, mä olin kauan sitten opettajana ja sosiaalitoiminnassa, ja siellä näkyy ehkä ne ongelmat silloin 10 vuotta sitten, kun olin, tavallaan mitä tulee tapahtumaan, koska totta kai lastensuojelu on täynnä taas niitä erityistapauksia. Erityisopetus tuntuu hyvin helpolta sen jälkeen, kun sä oot lastensuojelussa, saatikka normaali opetus. Ehkä se, mitä itse koin silloin, ja on ehkä hölmöä puhua nykyhetkestä, koska en ole enää opetus- tai sosiaalitehtävissä Suomessa varsinaisesti, silloin törmäsin kyllä siihen niiden maahanmuuttajien kanssa, mitä sanoin aiemminkin, että riippuen kulttuurista, niin aasialaisista, afrikkalaisista kulttuureista tulevat, niin niillä oli taipumuksena se, että se oli niin tiukka kuri, sama kuin Venäjällä myös, että sitten kun ne tulee Suomeen, niin se on vaan niin outo se vapaus. Siihen on tosi vaikea suhtautua ja sitä on vaikea ymmärtää, kun sitä muutosta ei ole kokenut itse. Mutta mä itse niin kuin näin heissä sen saman ilmiön, niin kuin mitä itsessäni oli, mutta mulla oli kuitenkin turvallinen perhe ja tavallaan jonkunlaiset eväät niin kuin tulla toimeen sen tilanteen kanssa. Mutta heissä mä näin just sitä, että se vaan niin kuin kuormitti heitä ihan hulluuteen asti, että se niin kuin sekoitti heitä, että tavallaan ihminen joutuu semmoiseen tilanteeseen, mitä se ei voi ymmärtää. Ja vaikka se vapaus on tavallaan hyväksi, niin se näkyy mun mielestä heidän opiskelussa nimenomaan siinä, että ne tarvitsee sen struktuurin, minkä ne on perinnyt sieltä omasta kulttuurista, voidakseen hyvin. Ja sitä pitää niinku asteittain pehmettää. En tarkoita sitä, että jos se vaikka lyödään kepillä päähän tai jotain vastaavaa, että sitä pitää toistaa, mutta tarkoitan sitä, että se täytyy myös ymmärtää, että kun asia muuttuu niinku tälleen niinku seinään, niin sillä on seurauksena se, että se ihminen ei vaan niinku osaa orientoitua siihen ja kaikki tuntuu oudolta. Ja mun mielestä niinku, mä en ole mikään tutkija, mutta tavallaan mun empiirisen tutkimuksen mukaan niin sosiaalisesti ihminen ylipäänsä, vaikka olisikin muutos parempaan, niin se ei välttämättä ole heti hyväksi, että siinä menee niin kuin jonkun aikaa, että ihminen ymmärtää, okei, tämä on mulle hyväksi. Et tavallaan ehkä sen hahmottaminen olisi tärkeää, että niin kuin pitkäjänteisyys mun mielestä opettajatyössä on tosi tärkeä, sosiaalityössä on tosi tärkeä, että ymmärtää, että ne tulokset ei välttämättä näy heti ja niin kuin jaksaa sen yli. Jaksaa jotenkin uskoa. Ja ehkä mun mielestä se haastavin opettajan työssä on myös se, että tai ylipäänsä sosiaali- ja opetustyön kehittämisessä, on se, että sun täytyy olla intuitiivinen, koska kehittäminen vaatii myöskin sitä, että sä et tiedä vastauksia, sun pitää kehittää ja miettiä ja kokeilla. Sä oot valmis epäonnistua, sä oot valmis kääntää, muuttaa suuntaa, sä oot avoin kuuntelija, sä oot läpinäkyvä puhumaan niitä kaikkea, mitä sä teet, koska kun sä teet niin sit sä kuulet palautetta ja sit sä voit korjata ja sä voit saada mahtavia tyyppejä mukaan, niin kun antaa sulle niin kun semmosia vinkkejä tai kommentteja, mitkä kehittää sitä toimintaa. Joo, voidaan palata tähän ja. Vielä, mutta ja. Sä toimit sitten opettajana Suomessa. Oliko näillä kokemuksilla jotain vaikutusta siihen, että minkä takia sä lähdit sitten opetusalalle? No ei oikeastaan, se lähti ihan sille intuitiivisesti. Mä muutin
niin kuin aika aikaisin himasta, tai siis silleen niin kuin aikaisin. Siis ihan tälleen niin kuin lukiossa 18-vuotiaana, niin just kun täytin, niin sitten alkoi niin kuin aikuiselämä. Eli tarkoitti sitä, että mä rupesin heti, niin kuin, haen heti töitä, eli mä olin päivälukiossa, matikkalukiossa itse asiassa, sitten hain töitä. No sitten tietenkin tuommoisena nuorena kokemattomana miehenä, niin se oli vaikea pitää päivätyötä ja päiväkoulua samassa ajassa, niin se oli vähän haasteellista. Ja sitten niin kuin eri niin kuin muutosten kautta huomasin, että hei, että tuon koulun mä haluan hoitaa vaan niin kuin nopeasti pois alta, että kun mä oon käyttänyt tuohon aikaa, niin kävin muutama aikuislukion samaan aikaan, kun tein töitä, yötöitä ja elätin itseäni ja sitten sen aikaista kumppania. Ja niin sitten kun mä tavallaan sain lukion hoidettua ihan tälleen intuitiivisesti ajattelin, että haen jatkokoulutuspaikkaa ja sitten mä katsoin niin kuin tilastoja, missä mikäkin pääsyvaatimus ja muut. Eli mä kävin tavallaan katsoa, että okei, no nyt mä voin hakea näihin 10 eri paikkaan, näihin mä pääsen helposti, näihin mun pitää jotain katsoa ja sitten mä tavallaan hain tosi moneen sen mukaan, mitkä oli vähänkin kiinnostavia ja sitten kävin pääsykokeissa, jossa jaksoin käydä, luin niihin, mihin jaksoin lukea. Sitten mä loppupeleissä päädyin tuonne, niin mä pääsin niin muutamaan, mutta tuo luokanopettajan koulutus oli mulle tosi kiinnostava. Ja siihen aikaan just Kirsti Lonka oli siellä kasvatuspsykan niin porukkaa valitsemassa ja mä pääsin tavallaan sitä kautta kanssa sisään. Ja se oli niin ihan lottovoitto mulle päästä siihen, koska niin vertaa niin siihen kasvatustieteen ohjelmaan siihen aikaan, niin kyllä se oli täynnä sitä vapautta. Ja mulle se ainakin avasi sen näkemyksen, että hei, niin tämä pitää viedä niin kaikille oppitasoille, koska se vapaus on ainoa, joka synnyttää oppimisen intoa ja riemua ja oikeasti todellista niin yhteisöllisyyttä, missä sen niin keskiössä on nimenomaan se, että ihmiset haluaa oppia, eikä niin, että ihmisiä pakotetaan oppimaan jotain tiettyjä asioita. Ja tämä vapaus on ehkä se teema, mitä se niin sä, mikä ajaa se sua tekemään nyt sitä, mitä sä teet. Kyllä. Jos hypätään siihen, että mennään siihen, että milloin sä muutit Espanjaan, miksi sä muutit Espanjaan ja mitä sä teet nyt opetuksen eteen? Joo. Mä muutin 7 vuotta sitten Espanjaan ja tosiaankin muutettiin ihan sillä, että käytiin muutama talvi Espanjassa ja todettiin, että hei, täällä olisi niin kuin hyvä asua. Totta kai ilmasto on hyvä, aurinko on kiva, mutta ihan tällainen, että mä koen olevani aika silleen herkkä ihminen, mutta mä en ole vaan niin kuin tunnistanut sitä aikoinaan, kun joutuu selviytymään erilaisista asioista. Niin lastensuojelu muistutti mua siitä, että kun mulla on tavallaan niin iso sydän tehdä asioita, mutta sitten se valtava painolasti, mikä siitä tulee, kun sä teet täydellä sydämellä asioita, niin mä olin niin kuin todella niin kuin heikossa kunnossa niin kuin psyykkisesti, koska sit kun sä oot duunissa, missä sua hakataan, niin kuin, tai siis se uhka on koko aika siellä, sua saatetaan lyödä, mutta ei mua hakattu silleen, että en ollut missään sairaalassa, mutta sua saattaa lyödä. Tai sulla on koko ajan semmoista psyykkistä väkivaltaa, että sua nyrkkivarjellaan, joka niin kuin nyrkki lyödään, niin kuin, tai siis varjonyrkkeillä joka yö, kun mä olin yövuoroissa ja muut. Eli tavallaan todella semmoista niin kuin isoa kuormaa, niin ei sitä niin kuin tavallaan tajunnut, mitä kaikkea se aiheutti. Mutta sitten kun me muutettiin Espanjaan, mä tajusin myöskin, että Suomessa se, mikä multa puuttui, oli se, että täällä on tosi silleen rajaavaa, minkälaisena ihmisenä sut hyväksytään. Sä joudut niin näkee tosi paljon erityisvaivaa ollaksesi oma itsesi. Niin siis Suomessa? Niin, mä koen niin, että Suomessa mä koen sillä tavalla. Ja Espanjassa ketään ei kiinnosta, kuka sä oot. Sä voit olla ihan mitä sä haluat. Ketään ei kiinnosta, että niin kuin, mitä harrastuksia sulla on, miten sä ajattelet ja muuta. Et tavallaan sulla on se vapaus olla täysin oma itsesi. Ja vaikka sä olisit kuinka hullu, niin sä oot silti ihminen. Ja musta se on jotenkin aivan mieletön niin tavallaan, kun Suomessa mä koen, kun toimin syrjäytyneiden tai syrjittyjen kanssa, niin mä koen, että se näkyy niin kuin tosi voimakkaasti, että ihmiset ei niin kuin siedä sitä pahoinvointia, että se niin kuin maistuu ja tuntuu pahalta, niin mieluummin sitä ei haluta niin kuin pitää lähellä. Sitten Espanjassa taas se pahoinvointi on ihan eri luokka, että okei, onhan sielläkin köyhiä ja onhan sielläkin jengiä kadulla, mutta ei niitä sillä tavalla niin kuin pelätä.
eikä niitä sillä tavalla, niin kuin, se on niin kuin osa elämää ja ihmiset ymmärtää. Siellä on afrikkalaisia, jotka matkustaa veneellä, puolet kuolee tai enemmän kuolee. Siellä niin kuin ymmärretään, että se, että joku kerjäläinen yrittää myydä sulle, niin ei kukaan ole silleen, että niin kuin, me pois. Siis on totta kai semmoista, mutta siellä on niin kuin tosi paljon semmoista niin kuin sydäntä mun mielestä, niin kuin inhimillisyyttä, mitä mun mielestä täällä on ollut iso puute, että kaikilla on hirveä kiire ja ollaan niin kuin orientoituneet tuloksiin ja tehokkuuteen. Ja mun mielestä se sairastuttaa ihmisiä tosi vakavasti ja mulle ainakin se niin kuin loi paljon pahoinvointia. Se oli se suurin syy. Suomessa moni puhuu vähän sen niin kuin puolesta, että olisi kiva, että olisi niin kuin kyläyhteisöä tai tämmöistä kyläkasvattaa henkeä tai yhteisöllisyyttä enemmän. Ja selkeästi tunnistetaan, että se ehkä niin kuin puuttuu tai jotenkin mennään niin kuin pienempiin perheyksiköihin ja kiirettä. Ja. Mm. Mitä sä teet tällä hetkellä Espanjassa? No siihen yhteisöllisyyteen liittyen, eli pandemia alkoi, mä olin sitä ennen vähän tämmöisessä kehittämässä just matalan kynnyksen toimintoja siellä alueellisesti. Mua aina kiinnosti kansainvälisyys siellä, eikä se, että kun suomalaiset on keskenään ja sitten suomalaisten palvelut kehittää ja sitten ruotsalaiset kehittää omia ja englantilaiset omia, niin musta oli ihan älytöntä, koska jos miettii integrointia, niin kyllä se täytyisi olla, niin kuin, että kaikki kansat niin kuin espanjalaisten kanssa yhdessä niin kuin kehittää alueita niin kuin kaikille hyväksi, eikä niin, että erikseen. Niin mulla oli niin kuin tavallaan siellä erilaisia juttuja ja musta tuli toiminnanjohtaja siellä paikallisessa suomalaisessa yhdistyksessä ja kehitin just nuorten toimintaa ja digitalisointia. Sitten pandemia tuli ja sitten mulle tuli pysähdys siitä, Espanjassahan se oli tosi vakava, että siellä vaan niin kuin kaikki niin kuin meni stop. Ja sitten tietyllä tavalla mua ehkä, niin kuin, mä ajattelin, että vastuullisesti, niin kuin vastuullisena perheihmisenä, niin mun on pakko niin kuin suhtautua tähän sillä tavalla, että mä en oikeasti tiedä, mitä tapahtuu. Että kaikki puhuu, että sitten kun tulee normaali tai sitten kun palautuu, niin musta se ei ollut älykästä, koska ihan oikeasti kukaan ei tiennyt, mitä tapahtuu seuraavaksi. Niin samaan aikaan mä koen, että se mahdollistaa ihan valtavan digiloikan opetuksessa, koska yhtäkkiä on pakko. Niin mä innostuin sitten ihan hirveästi. Eli mä innostuin, että hei, ei vitsi, vihdoinkin opetuksesta, laadukkaasta opetuksesta on pakko tulla kustannustehokasta. Ja niin kuin teknologia hyväksytään osaksi opetusta ihan eri tasolla. Että voidaan niin kuin ymmärtää, että eriyttävä räätälöityy, tämmöinen niin kuin hyvin motivoiva opetus voi syntyä ihan softan kautta. Että ei siellä tarvita opettajia. Niin mä innostuin sitten ihan sikana. Ja kyllä, niin kuin jos miettii nykyisyyttä niin kuin tekoälyn harpauksia nyt, niin mä uskon, että mä näin tavallaan ne siemenet silloin ja nyt tää on se tulos, koska se pandemia on mahdollistanut valtavan muutoksen maailmassa ja siitä mä oon niin tosi kiitollinen, että tämmöinen negatiivinen ilmiö on niin mahdollistanut tosi niin valtavan loikan, mistä on niin paljon hyötyä. Mutta joo, se mitä mä teen tällä hetkellä on se, että sit lähti mun tämmöinen opetukseen palaaminen, eli just digiopetuksen kautta tavallaan rupesin tutkimaan, ruvettiin tuottaa mun ystävän kanssa. Liisa Väisin on tämmöinen suomalainen tutkija ja hänellä on TV-sarja ja kirjailija. Aivan upea, inspiroiva ihminen, joka siis ja aivan superälykäs ihminen. Mä ehdotin hänelle kurssien tuotantoa, koska hän menetti leipänsä siitä pandemiasta, kun ei voinut tehdä normaalit päivätyötä. Sitten me ruvettiin tuottaa hänen kanssaan kursseja pandemia ilmapiirissä, että hän miehensä kanssa kuvaa ja sitten mä editoin niitä. Ja, mihin nämä ensimmäiset kurssit liittyy? Mä olin ajatellut semmoista yleissivistävää sisältöä, eli kun mä olin tehnyt töitä senioreiden kanssa ja aikuisten kanssa ja totta kai nuoret kiinnosti mua myös. Mä ajattelin ihan tämmöisiä yleissivistäviä aiheita, niin kuin mediakasvatus esimerkiksi. Kuvanlukutaito, ne oli häntä lähellä historiaa. Niin ne oli kaikki semmoisia asioita, että missä mä ajattelin, että se tarinallisuus ja niin se hyvä tulkitsija tekee sit aineesta ainutlaatuisen. Tällaista kokemusta mulla itsellä on koulukäynnistä, että ne opettajat on tehnyt siitä aineesta niin todella säväyttävän, koska siellä on niitä mahdollisuuksia. Hänestä niin paistaa se inspiraatio, että häntä niin rakastaa. Niin mä tavallaan siitä innostuin, että hei, nyt annetaan niin näitä tavallaan tarjottimelle niin kuin yleissivistävänä opetuksena kouluille, ja tai siis itse asiassa alun perin yksilöille.
No, sitten ei mulla mennyt pitkään, kun mä huomasin kesällä jo, että ei mä niin kuin jaksa tämmöistä, että kun liiketalous ja markkinat ja kaikki tämmöistä on päinvastoin, mitä mä oikeasti haluan tehdä, niin se oli tavallaan semmoinen väliaika, missä mä huomasin, että myynti yksityiselle ei ole ollenkaan sitä, mitä mä haluan tehdä, koska se ei niin kuin liity oikeasti siihen niin kuin isompaan kuvaan, mitä mä intuitiivisesti tunnen. Ja sit sattuman kauppaa taas intuitiolla tämmöistä lähdettiin tuottamaan omaa Espanjan kurssia, missä mä halusin, että se tarinallisuus on keskiössä. Eli me haluttiin tuottaa semmoinen kokemus, missä suomalaiset voi opiskella espanjaa tämmöisen niin kuin viihdyttävän niin kuin tarinallisen niin kuin kerronnan kautta. Ja sitten sinne luodaan ihan tämmöisiä interaktiivisia tehtäviä, mutta tavallaan se hauskuus on keskiössä. Ja no sitten sitä tehtiin, mutta sitten loppupeleissä tavallaan se vähän niin kuin kuivui, että mä en saanut otetta siihen, että mitä sitten niin kuin seuraavaksi tehdään. Sitten mä tapasin sattumalta mun kaverin kautta hänen tutun vaimon, siis ihan tämmöisiä intuitiivisia sattumia, joka oli media-alan opettaja. Ja sitten hän rupesi kertoa mulle, että tiedätkö ammattikoulusta? Mä en mä tiedä yhtään mitään ammattikoulusta. Että siellä on työharjoittaja, että ne voisi jeesaa sua. Mä okei, no katsotaan joo, testataan. Sitten me lähdettiin testaamaan. No sitten hän mulla loksahti, että ei vitsi, ammattikoulu. Mä katsoin, että nämä tyypit ei työllisty ollenkaan. Ja tässä on niin kuin valtava ongelma. Sitten Suomessa kaikki pakotetaan nyt niin kuin oppivelvolliseksi. Tavallaan rupesi raksuttaa ihan sikana. Niin ei mulla mennyt kuin pari kuukautta, että hei, meidän on pakko aloittaa ohjelma, mikä niin kuin rupeaa tätä työharjoittelua kehittää yrittäjämäisempään, yhteisöllisempään, poikkitieteelliseen, tommoseen kansainväliseen ja tommoseen etämalliin, missä niin kuin tavallaan luodaan heistä asiantuntijoita heti alusta lähtien. Eli he ymmärtävät sen oman vastuun siinä opetuksen niin kuin oppimisen suunnittelussa. He ymmärtävät olevansa vastuullinen opiskelija, haluaa ne sitä tai ei. Että ne tulokset tulee näkymään siitä. Ja sitten se lähti niistä media-alaisista ja sitten mun kaverin kanssa pyöriteltiin sitä hetki aikaa eri koulujen kanssa. Muutamia opiskelijoita silleen keväällä ja kesällä ja syksyllä niin kuin kausien mukaan. Sitten tuli uusi tilanne, missä mun kaveri yhtäkkiä sairastui ja mulla oli tulossa iso määrä opiskelijoita ja ne oli IT-läisiä, niin siinä tuli toinen tämmöinen pyrähdys, eli mulla tuli 20 vai 30 opiskelijaa kerralla. Ja sitten mun kaveri sairastui, mulla oli kaikkia muita hommia, niin mähän niinku orientoidun siihen ihan täysin. Niin mä vietin niinku kaikki päivät ja yöt tehden heidän kanssa niinku tavallaan, totta kai niinku opettajan he niinku valvoin ja niinku tavallaan tehden heidän kanssa yhteistyötä. Mutta sitten samaan aikaan niinku mä kehotin heitä laittaa mulle niinku kommunikoimaan mun kanssa tosi avoimesti. Eli siellä tuli A4-sia niinku usealta opiskelijalta koko ajan, joka päivä. Ja se opetti mua ihan hirveästi. Niinku, ja se lähetti liikkeelle taas tuommoisen IT-ohjelman keskiön, missä mä näin, että ei vitsi, että toi IT on niinku itse asiassa tosi magea, koska se on tavallaan koko yhteiskunnan keskiössä, jos mitä tahansa infraa miettii, koska meidän palvelut kehittyy IT-myötä, jolloin niitä osaajia, jotka osaa IT:tä, niin ne tulee työllistyä ei pelkästään IT-alalle, vaan ne tulee olemaan asiantuntijat auttamassa eri ihmisiä kommunikoimaan omia tarpeet eri aloilta. Niitä ei tarvitse välttämättä olla koodareita, mutta niillä tarvii olla hyvä asenne, niitä tarvii ymmärtää ylipäänsä niin kuin tavallaan IT-tä alana, jotta ne pystyy olemaan mukana erilaisissa projekteissa ja työllistyy. Kysyn vielä vähän, että mitä sä teet niin kuin nyt tai niin kuin tulevaisuuden kanssa, joo. Mutta sä mainitsit myös sitä, että se on se vapaus, joo. On niin kuin iso osa ja ehkä se linkittyy siihen, että oppilaat saa tai opiskelijat myös jollain tavalla vaikuttaa ehkä ja. Siihen, mitä oppii. Puhutaan merkityksellisyyden kokemuksista ja muista. Niin millä tavalla nämä, onko se, niin kuin se tukipilari myös osana, mitä sä teet niin kuin sitä isoa kuvaa? Tai millä tavalla sä sisällytät tämän vapauden ja merkityksellisyyden? Joo, no se vapaus tulee siitä, että mä haluan purkaa sitä numerokeskeisyyttä, mikä on edelleen tosi voimakkaasti ainakin ammattikouluissa. Eli tavallaan mä ymmärrän OPSin ja kaikki mahdolliset reunaehdot, mitä täytyy huomioida, mutta sitten samaan aikaan se vie
sen itseohjautuvuuden, jos opiskelijat ei ymmärrä, että mitä varten ne tekee niitä kursseja, mitä, että vaat ne numerot ei saa ohjata heitä liikaa. Meille tulee, mä oikeastaan otan meille kaikki, jotka vaan niin kuin käy mun pienen filtteroinnin läpi, eli mä testaan vaan, että ne pystyy lähettämään mulle CV, pystyy kommunikoimaan sillä tasolla, että saadaan järjestettyä palaveria ja muuta, niin tavallaan sitä kautta mä varmistan, että he ymmärtävät, että me ollaan todella, niin kuin me vaaditaan semmoista itseohjautuvaa asennetta, eli kun meille tulee, niin sä et ole silleen käsikädessä jonkun kanssa, joka niin kuin varmistaa, että sä koko aika niin kuin tiedät, mitä sä teet, vaan sun pitää olla sanoa, jos sä et tiedä, ja sit sua autetaan totta kai. Sen tulee niin kuin työharjoitteluun. Kyllä, työharjoitteluun, kyllä. Mä sanon, että meidän pääpainopiste on yhteisöllisyydessä ja ilmapiirissä, eli mulle tärkeintä on se, että meillä ei koskaan ole mitään kiusaamista, ja ilmapiiri on niin kuin mahtava, koska se mahdollistaa sen, että ihmiset rentoutuu, ja sitten ne pystyy ihan oikeasti oppimaan sitä, mitä heitä kiinnostaa. Meillä on monta eri niin kuin projekteja. Meillä on tosi mielenkiintoisia projekteja. Eli kun ne tulee meille, niin tavallaan ne näkee, että ei vitsi, että tässä on niin kuin valtava määrä juttuja. Meillä on kokouksia, missä me periaatteessa koko ajan avaan myöskin yritystoiminta. Eli mä oon tosi läpinäkyvä, että hei, että neuvottelen näitä ja näitä asioita. Ja meillä on tällä hetkellä tämmöinen projekti tulossa. Eli ne kuulee tosi paljon erilaista poikkitieteellistä sisältöä, mitä ne ikinä kuulisi missään yrityksessä, koska ne tekisi vaan niin kuin tavallaan rutiininomaisesti sitä omaa tehtävää. Ja sen tarkoituksena on nimenomaan herättää heitä ajattelemaan, mitä ne oikeasti haluaa, koska mun mielestä se isoin ongelma on se, että jos meidän talous pyörii sen ympärille, että ammattikoulut saa rahoitusta siihen, että tavallaan ne tulostaa todistuksia, niin kuin silleen todella ikävästi sanottuna, totta kai ne tekee ihan niin kuin tosi paljon duunia, mutta loppupeleissä, jos se ihminen ei työllisty sille alalle niin, ja se ei osaa tehdä sitä, niin mitä muutakaan se on niin kuin yhteiskunnan silmissä kuin, että raha on niin kuin valonut hukkaan, se ei ole päätynyt siihen, mihin se on ollut tarkoitus, että siitä ihmisestä tulisi tuottava osa yhteiskuntaa. Samaan aikaan mun mielestä se ihminen kärsii niin kuin henkisesti, koska kyllä meistä jokainen haluaa olla niin kuin hyödyllinen yhteiskunnalle. Se on niin kuin itsestään selvää sosiaalisesti, että ihminen haluaa tuntea olevansa kuuluva johonkin. Niin mä koen tosi tärkeäksi sen, että opiskelijalla on mahdollisuus stressittämässä painettomassa tilassa todeta, että hei, nyt se on niin kuin musta kiinni, mitä mä valitsen, mitä mä haluan tässä tehdä. Me niin kuin tuetaan. Eli sitten me sanotaan, että hei, nyt sä tutustut tähän ihan, ei mitään ongelmaa, että nyt vaan tutustut näihin projekteihin ja katot porukkaa ja kuuntelet tarkkaan ja kerrot sitten, että mitkä sua kiinnostaa. Ja sitten sä voit vaihtaa sen kiinnostuksen, että jos tuntuu siltä, että tämä ei mene tai tämä ei toimi, niin vaihdetaan projekteja. Eli tavallaan se täysvapaus. Ja se on aika siistiä, koska tavallaan vaikka Suomessa ollaan paljon enemmän edellä kuin vaikka Espanjassa, mikä on hyvin niin kuin hyvin vanhanaikainen niin kuin tässä, että opettaja-auktoriteetti ja kopioidaan kirjasta lauseet suoraan, niin kuin tavallaan tosi älytöntäkin niin kuin opetustapaa, niin Suomessa ollaan niin kuin mun mielestä tosi kriittisiä opetusta kohtaan ja niin kuin opetuksen kehittämiseen on laitettu valtava määrä resursseja, ihmiset niin kuin tosi fiksuja, mutta sitten tavallaan se, miten se kuitenkin näkyy niin kuin niissä yksilöissä, niin mun mielestä siellä edelleen näkyy sitä, että ne ei ole niin kuin kokenut sitä niin kuin itseohjautuvuuden riemua, vaan ne on kokenut edelleen, että jonkun pitää antaa heille se lista, se 10 asiaa, mitä ne tekee, ja sitten niiden pitää niin kuin tälleen 1, 2, 3, 4, 5 niin kuin ruksaa ne, että ne on tehnyt ne. Ne ei niin kuin tavallaan ymmärrä sitä, että elämä on ennemminkin siitä, että meillä on joku missio, ja yleensä se missio on yhteinen. Ja yleensä se ei ole niin, että minä tai joku muu sanoo, että nyt sinä teet tätä ja muuta, ja niin, vaan parhaimmassa tapauksessa me yhdessä nähdään, että hei, miten me lähdetään ratkoa tätä, ai vitsi, että sä osaat tätä, no hei, sä voisit tehdä vähän tätä. Ja sitten me niinku luotetaan, että se tyyppi tekee. Ja sitten se tyyppi tavallaan tekee parhaansa, voi olla, että se epäonnistuu, voi olla sellaiselle, että hei, mä en oikeasti ole tehnyt yhtään mitään, että mua hävettää. Mutta se käy se kokemuksen läpi ja se kasvaa siitä. Ja me mahdollistetaan se sille, koska me ei ruveta syrjistä, me ei ruveta arvostelemaan sitä. Me vaan todetaan, että hei, ihan oikeasti, meidän on pakko edetä tässä projektissa ja sun hommat seisoo, että pystyt sä tehdä noita hommia vai haluatko tehdä jotain muuta. Eli tavallaan koko aika se ihmisen hyväksyntä siinä keskiössä, niin musta se on niin kuin jotenkin todellista turvaa, psykologista turvaa. Se on todellista niin kuin semmoista rakkautta siihen yhteisöön, missä näytetään, että hei, että me hyväksytään kaikki meidät sellaisena kuin me ollaan häiriökäytöksinä ja muuta. Me ei anneta kenenkään kiusata toisia, mutta me tavallaan arvostetaan enemmän rehellisyyttä kuin sitä, että joku esittää tekevänsä jotain tai yrittää tehdä jotain väkisin, joka ei välttämättä ole edes häntä varten.
Tuo oli kiinnostavaa, mitä sanoit, toi niin kuin missiovetonen. Mulla tuli mieleen toi African Leadership University, eli Afrikassa on semmoinen kans yliopisto, ja niillä on tämmöinen, tämä ohjelma menee vähän niin kuin, että missions, not major. En muista, onko se just sanatarkkaan noin, mutta ajatus kuitenkin, että ei ole niin kuin tiettyjä pääoppiaineita, mitä opiskellaan, vaan että se sun missio, henkilökohtainen missio, niin se on se, ja sen ympärille rakennetaan kaikki. Ja se on niin kuin kiinnostava lähestymistapa. Loppuun mä haluan kuulla vielä, että mitä Filip tekee seuraavan vuoden parin, 5 vuoden päästä. Mitä sä näet? Että aika pitkä aikien. Mutta sulla on toi drive ja suuri sydän tuossa tekemisessä, niin mitä sä näet, että mihin se sua vie? Joo, tällä hetkellä Intian avaaminen auttaa taas mahdollistaa mun vanha-aikaisen ajatuksen siitä, että voisi tuommoista kulttuurikeskusta virittää ulkomaille, missä suomalaiset voi käydä niin kuin tutustumassa muuhun kulttuuriin ja tavallaan vihkiytyä, mitä kaikkea opittavaa meillä olisi niin kuin muualta. Ja sitten taas toisaalta tarjota intialaisille mahdollisuuden niin kuin, tutustua tuommoiseen työkulttuuriin, missä on itseohjautuvuutta ja juuri tämmöistä itsemääräämisoikeutta. Mä haluan luoda, tämä on tämmöinen vähän isompi visio, mutta siis mä haluan luoda semmoisen keskuksen, missä ne pystyy elämään ihan vähän niin kuin sisäoppilaitos, että ne pystyy elämään, syödä, siellä on niin frendejä, että tavallaan että ne pystyy viettämään kaiken aikansa. Me voidaan huolehtia myös siitä hyvinvoinnista, koska mä koen, että iso ongelma nuorten parissa on myös se, että heillä ei ole niin kuin oikeasti hyviä rutiineja ja se on täysin ymmärrettävää. Musta tuntuu, että monilla aikuisillakin on valtavasti ongelmia, niitä ei vaan myönnetä, mutta sitten nuorilla ei ole vaan edes niitä työkaluja, mitä aikuisilla on, niin mä haluaisin luoda tavallaan semmoisen hyvinvointikeskuksen, missä ne opiskelee ja tekee töitä, eli tavallaan koko aika kehittyy kohti omia unelmiaan, että se olisi niin kuin yksi. Ja sitä valmistellaan. Ja toinen ollaan just mikä on kanssa synergias, mä rakastan tämmöistä synergiaa, siksi pystyn tekemään monia asioita samaan aikaan, niin me ollaan perustettu uusi yritys, mistä saatiinkin rahoitus Xamkilta, valtava kiitos heille. Ja sen tarkoitus on nimenomaan luoda työkalu ihmisille navigoimaan opetusvalinnoissa ja urakehityksen mahdollisuuksissa, koska mä uskon vahvasti, että toi niin kuin uravalinta vaan entisestään vaikeutuu tässä, kun meidän pitää olla entistä enemmän hereillä siitä omasta identiteetistä, mitä me oikeasti halutaan. Ihmiset niin turhautuu, tuhoutuu, väsyy tehdessään semmoisia töitä, mitä ne ei halua tehdä, mitä niiden tavallaan kannata tehdä. Ja meidän täytyy löytää keinot, jolla me varmistetaan, että meillä on oikeat ihmiset oikeassa paikassa. Ja me myös ymmärretään, että ihmiset tulee vaihtaa työpaikkoja, ihmiset tulee kehittää omia taitoja, ne tulee haluaa niin kuin olla vapaita siinä jälleen kerran siinä omassa liikkumisessa ja maiden välillä, mutta myös niin kuin työpaikkojen välillä ja sektoritten välillä. Niin se on nyt semmoinen, mitä ollaan nyt rakentamassa ja kansainvälisesti ja Suomessa. Ja kiinnostavaa meininkiä. Ja se, mitä sä sanoit, toi niin kuin hyvinvointikeskuksen luominen, mulle tuli mieleen toi Marko Koskinen, kenen kanssa juttelin, niin hän sanoi mulle vaan semmoisen hienon ajatuksen, että jokaisesta koulu pitäisi muuttaa oppimiskeskuksesta hyvinvointikeskukseksi. Eli se, että lähdettäisikin miettimään niin kuin ihmisen kasvua ja kehittymistä hyvinvointi edellä, eikä ehkä niin kuin kova oppiminen edellä, niin se on niin kuin mielenkiintoinen tie, mitä itsekin mielellään seurasi. Suuri kiitos, Filip, että sain haastella ja jutella sun kanssa. Kiitos.